Uusi Ford Grand C-Max on luotu sinua varten. Se tarjoaa monikäyttöisyyttä ja jopa 7 paikkaa. Helppokäyttöiset sivuliukuovet. Vähäpäästöiset EcoBoost-bensiinimoottorit. Ajomukavuutta ja innovatiivisia ominaisuuksia, kuten sähkötoimisen takaluukun. Täysin uusi Ford Grand C-Max. Edistyksellistä teknologiaa. Yllättävän pitkä kausi. Moi, mä oon Mika Pils. Nyt kauden aikana käydään läpi mun mielestä kaikkein tärkeimmät asiat golfswingissä. Yksinkertaisesti, niin kuin mä vaan osaan kertoa.